Joo, spotlightti. No niin, haaste. Tässä on tonni nyt pelissä. Tonni. Siis kuka maksaa kelle? Minä maksan teille? Me maksetaan sulle. Sun ei tarvi meille, vaikka vastaat väärin. Okay. Tällainen tonnin veto. Tietokilpailu. Yksi kysymys. Noniin. Mikä on Ilarin kengän koko? Kuka on Ilari? Minä. Mulla on 1000 euroa pelissä. Joo, ja mulla on 39. 43. Väärin. Tyy. Ei nyt enempää vastauksia. Sä vastasit jo. Mutta mä käytän oljen korre. Selvä. No niin, selvä. Joo, 50-50. Mitkä vaihtoehdot no, selvä? Tässä ei ole vaihtoehtoja oikeastaan. Niin, tässä ei ole vaihtoehtoja. Mitä pitää antaa nyt? Voisit soittaa vaikka kaverille. Kaverille voi kilauttaa. Onko sulla sisaruksia? On. Voi antaa numero. Mä en tiedä, onko sillä kännykkä mukana sen nimi. Nollanne. Oota. Onko ihan random? Oota. No hei, 045. 045. Tää Gensor, viipata kaikkea. Okei. Halo. Moi, tunnet sä Ilari? Joo, tunnen. Mulla on tämmönen tietokilpailu kyssäri, jolla mulla on 30 sekkaa aikaa, että minkä kokoiset kengät Ilarilla on? Sillä taisi olla 4-5. 4-5. 4-5. Lukitsetko vastauksen? Lukitsen vastauksen. No, hakkaas tosta vaan. Okay. Joo, morjens. Joo. Lukitsen vastauksen 45. Väärin. Miltä niin väärin? Se... Siis... En mä voi...